Tää menee vessaan. Niinkö? Mä oon viikon vasta nyt ajahti hommaa. Tää? Se on tullut ottanut tuolla mietittää. Tää on nyt varmaan tarkoittaa. Ai niin se... Se ajahti on? Niin. Se on muuten aika kehyä. Pimpalakin on sen. On. Se on luvan. Keväänhän on tuossa tuo lumi. Joo. Ei ne sille mitään. Sitten tuonne lähtee rempi. Mutta mistään? Ei. Saako Pekka taas tapa tuolle kohdassa? Niin, on niin aika perkele. Niin, mä otin viimekin katso, kun lumet. No. Joo, ei oo mitään tehdä. Eikö tarvitse koskaan tietää, koska joskus se on vaan illalla kattaa, niin... Aina mulla jotakin kurina viety. Nää, kyllä. Parvekkeen kaiteella mä kyllä vaan. Täs menisi. Niin, alkaa korkki. Joo. Minäkin ihmettelin aamulla, että mihin hyvä tänne korkki tässä, kun tuo oli saanut lunta täyteen. Joo, se tarvii korkki. Mä en tykkä niin sorma. Joo. No tietenkin lunta tuli tuossa vähän niinku suhtiin kautta. Ei, että mitä tykkää sorma. Tässä ei siinä tupakella käy, niin se menee sama. Mennään. Ota pois se tietysti. Ruulikko. Ota pois se tietysti.